Oikeastaan arviointi pitäisi nähdä osana oppimista. Eli se, kun nyt puhutaan oppilaan arvioinnista, niin sen fokuksen pitäisikin siirtyä sinne oppimisen arviointiin. Ja silloin olennaista siinä on, että oppilas voi saada semmoista, opettajalta semmoista analysoivaa, ohjaavaa palautetta, joka auttaa oppilasta ymmärtämään sitä omaa oppimisprosessiaan, auttaa ymmärtämään, että mitä minä tässä tavoittelen, missä olen nyt, miten voisin päästä siihen tavoitteeseen paremmin ja mistä tiedän, että milloin olen onnistunut siinä omassa työssäni. Ja se tarkoittaa samalla sitä, että esimerkiksi tämmöisen itsearviointitaitojen ja vertaisarviointitaitojen pitäisi kehittyä ihan toisella tavalla kuin tällä hetkellä. Ja siihen suuntaan varmaan ollaan menossa.